Hei kaikille! Tervetuloa marraskuun nauruhaasteen pariin. Marraskuun nauruhaaste lähti aika viime vuonna 2012 siitä ideasta, että naurujooga on Suomessa levinnyt jo todella paljon. Mutta se varsinainen idea, se säännöllinen nauraminen, se ei ehkä sillä lailla ole vielä ottanut tuulta purjeisiinsa, että naurujooga on hauska tapahtuma jossain yritysjuhlissa, tykypäivillä, polttareissa, missä tahansa. Mutta se, että mietittäisiin itse sitä, että miten se säännöllinen nauraminen vaikuttaa, niin sitä ei ehkä ole niin paljon vielä tapahtunut. Joten yhdessä Naurujooga-opiston ideatiimin kanssa mietittiin, että no mitä me tehtäisiin. Vähän sama juttu kuin Madan Kataria aikanaan mietti, että no mitä hän tekisi, että saataisiin naurua lisää ihmisten elämään. Niin ihan samalla lailla mietittiin tätä marraskuun nauruhaastetta, että mikä on se idea, että miten saataisiin lisää säännöllistä naurua suomalaisten elämään. Idean kehittely lähti sitten siitä, että kansainvälisesti naurujooga-ohjaajilla on tämmöinen 40 päivän nauruhaaste. Ja mietittiin, että no se on ehkä vähän liian paljon. 40 päivää, niin se voi kuulostaa tosi pelottavalta. No entä sitten kuukausi? Kyllä se, jos kuukaudenkin nauraa säännöllisesti, niin se huomaa omassa itsessään, että mitä tunteita se tuo, mitä tapahtuu, tuleeko iloisemmaksi, tuleeko surullisemmaksi, onko helpompi nauraa kaiken maailman kommelluksille. Ja ihan kaikki tämmöiset asiat, niin kuukaudessa kyllä näkee. No sitten mietittiin, että no koska. Mikä on semmoinen aika, että missä sitä naurua tarvitsisi kaikista eniten? Ja kyllähän se perinteisesti meillä puhutaan aina semmoisesta harmaasta ja synkeästä marraskuusta. Ei nyt tarkoita, ettei silloin aurinkoisia päiviä olisikin, mutta ajatus marraskuusta puhuu mustista puista, joista on lehdet jo tippunut, se lokakuun väriloisto on loppunut ja sataa, on harmaata, ei tule vielä lunta. Tuntuu, että asfaltti syö kaikki valot pois, kun kävelee. Päivä vaan lyhenemistä lyhenee. Tuntuu, että se valo katoaa. Niin se on sellainen aika, jolloin me sitä naurua tarvitaan. Ja monesti on kyllä sanonut ulkomaalaisille kollegoille, että jos haluatte tietää, että miksi suomalaiset tarvitsevat naurujoogaa, tulkaa marraskuussa tänne. Tosin ulkomaalaisille ihmisille sanon, että jos oikeasti haluatte tuntea suomalaiset, tulkaa joka ikisenä vuoden aikana, koska kaikki nämä vuodenajat vaikuttaa meihin. No, mitäs minä tähän tervetulijaistoivotukseen teille nauruvinkiksi antaisin, on se puhdas naurujoogan idea. Nauretaan ilman syytä. Kerron teille sen tarinan, mistä naurujooga lähti liikkeelle. Intialainen lääkäri Madan Kataria, naurujoogan isä, luki aikanaan naurujoogasta tai nauramisesta, kirjoitti terveyslehteen naurun hyvistä vaikutuksista. Ja löysi myös asioita, että me ei naureta niin paljon enää. Ja kun hän mietti, että no miten hän sitten saisi sitä nauramista siihen omaan elämäänsä, niin hän päätti perustaa nauruklubin. Hän heräsi 4 aikaa aamuyöstä tähän loistavaan ideaan ja perusti sitten nauruklubia, lähti perustamaan 7 aikaa aamulla. Käveli puistoon Intiassa, se on sellainen raikas, mukava hetki, jolloin ihmiset menee sinne puistoihin. Meni sinne puistoon ja kysyi usealta 100 vastaantulijalta, nauraisitteko te minun kanssani? Mitäs te sanoisitte, kun keski-ikäinen mies 7 aikaa aamulla kyselisi vaikka bussipysäkillä, että nauretaan? No joo, vähän ehkä hymähdettäisiin ja hihiteltäisiin karkuun juostessa ja soiteltaisiin poliisit perään. Eikä ne intialaiset ollut sen innostuneempia, vaan useampi kysyi, että no mikä se on tohtorin oman lääkityksen tila ja olisiko aika keskustella jonkun muun asiantuntijan kanssa. Mutta niin siinä vaan kävi, että 5 ihmistä oli niin innokkaita, että he nauroi sinä aamuna. Ja pikkuhiljaa lähemmäs ja lähemmäs
tuli ihmisiä, jotka nauroi enemmän, tuli katsomaan, että mitä tapahtuu, ja nauravat mukana. Ja viikon päästä siellä oli jo yli 50 henkeä. Suurin piirtein samoihin aikoihin tuli ensimmäinen ongelma. Koska he kokoontuvat ja kertovat vitsejä, niin kun samat ihmiset on aina samoissa paikoissa, niin vitseille käy vähän kehnosti. Niistä tulee aika huono. Ja osalla ihmisistä tuli paha mieli. Nyt ei naurata, nyt itketään, että lopetetaan koko homma. Maran sitten pyysi, että ei lopeteta vielä, että tulkaa huomenna, että hän keksii jonkun keinon, että miten sitä nauramista voi viedä eteenpäin niin, ettei tarvita vitsejä. Ja kun hän meni kotiin, hän palasi tutkimustensa ääreen ja löysi semmoisen kirjan kuin Nauru ja tunteet. Ja siinä sanottiin, että nauramiselle ei tarvita mitään syytä, vaan voi alkaa vaan nauraa ja ne kaikki naurun hyvät asiat tulee takaisin. Ja kun Madan sitten seuraavana aamuna meni sinne puistoon, hän oli silleen, että jes, nyt mä oon keksinyt ihan loistavan menetelmän. Fake it until you make it. Eli tehdään sitä naurua ja se loppujen lopuksi muuttuu aidoksi. Ja niin he päätti, että kun naurulle ei tarvita mitään syytä, niin he päätti, että nauretaan 1 minuutti. Ihan ilman syytä. Ja mä toivon teidät nyt tähän nauruminuuttiin mukaan. Nauretaan yhdessä 1 minuutti. Ei tarvitse nauraa kovaäänisesti, sitä voi kokeilla sitä naurua, että miten se tulee sieltä sille hehehe. Kunhan teette sitä naurun ääntä 1 minuutin. Lähdetään yhdessä. Anteeksi. Noin. Niin se minuutti meni, ei se niin pitkä aika ole nauraa. Toivottavasti sinua nauroi jo hetken aikaa ihan oikeasti. Ja nyt lähdetään yhdessä suomalaisten naurujoogaohjaajien kanssa matkalle erilaisista nauruista. Tervetuloa mukaan!